Anni, kiitos Mikko Lehtonen Innotiimistä ja hyvää iltapäivää teille kaikille lämpimästi tervetuloa tähän DigiArkeen neuvottelukunnan tilaisuuteen Tiedolla johtaminen, kansalaiset ja osallisuus. Ilo olla täällä meidän neuvottelukunnan puolesta kanssanne ja hienoa nähdä, meitä on lähes 80 mukana ja vielä on tulossa ihmisiä. Olen itse siis Heikkilä Marianne, tämän neuvottelukunnan puheenjohtaja ja DigiArkeen neuvottelukunta on meillä laaja neuvottelukunta, joka yhdistää tutkijoita, elinkeinoelämää, ministeriöitä, yritysmaailmaa laajasti, kansalaisjärjestöjä ja osallisia säätiöistä. Ja tämä DigiArkeen neuvottelukunta on myös vuoropuhelun kanava. Me halutaan järjestää hyvin monenlaista keskustelua näiden eri sidosryhmien välillä. Ja siitäkin tämä neljäs pyöreän pöydän keskustelu on hyvä osoitus. Ja ilo oli, että meillä on tähän iltapäivään ilmoittautunut 120 ihmistä. Ja katsotaan, kuinka monta vielä ehtii tässä meidän työskentelyihin ja työpajoihin mukaan. Ja myös yleisön pyynnöstä, niin kuin meidän pyöreissä pöydissä on yleensä ollut tapana, niin tämä meidän webinaarin kirjoitus tulkataan ja viitotaan ja sitten myös tallennetaan. Eli voitte hyvin omassa työyhteisössänne ja sidosryhmissänne jakaa tätä tallennetta myöhemminkin. Ja samalla kun tämä tallenne tulee myös sinne DigiArkeen neuvottelukunnan verkkosivuille, niin sieltä on myös helppo jakaa tätä tulevaisuudessa. Ja niin kuin Mikko tuossa kertoi, niin toivomme, että näiden keskustelujen ja työskentelyn aikana varsinkin niistä tuloksista ja johtopäätöksistä voi sitten somettaa hashtag DigiArkeen tunnuksella. Ja koko tämän meidän iltapäiväosuuden ajan niin voitte aina laittaa kysymyksiä, kommentteja, keskusteluja tuonne meidän chattipalstaan. Ja meidän neuvottelukunnasta vielä vuoropuhelun alustana sen verran, että meidät perustettiin ja asetettiin valtiovarainministeriön toimesta vuonna 2017. Ja siitä lähtien me ollaan toimittu tällä erilaisella kokoonpanolla. Nyt meillä on toinen toimikausi, joka on puolessa välissä. Ja tässä neuvottelukunnassa on nyt tällä toisella kaudella vahvasti edustettuna myös Kuntaliitto ja elinkeinoelämä vielä enemmän ehkä kuin ensimmäisellä kaudella ja tutkimus, josta ollaan kovin iloisia. Ja tällä toisella kaudella meidän neuvottelukunta päätti toimintamuotona järjestää näitä laajoja pyöreän pöydän keskusteluja, neuvotteluja, yhteen tulemista, kohtaamista ja näiden ansiosta näkemyksiä, tärkeitä aiheita saadaan käsiteltyä myös hyvin laaja-alaisesti ja monitoimijaisesti, mikä on tämän päivän sana. Ja sitten, että siitä jää myös jotain kirjallista jaettavaksi ja hyödynnettäväksi. Ja ensimmäiset keskustelut me neuvottelukuntana järjestettiin noin vuosi sitten lokakuussa 2020 ja keväällä, tämän vuoden keväänä oli kaksi tilaisuutta ja tänään ollaan siis neljännessä pyöreän pöydän neuvottelussa. Aikaisempina teemoina meillä on ollut neuvottelukunnan ja sidosryhmien toiveesta osallisuus, oppiminen, oikeudet ja hyvä elämä. Ja on ilo tässä neuvottelukunnassa toimia puheenjohtajana ja tänään kun päästään keskustelemaan, niin toivotaan, että teillä on semmoinen pieni hetki aikaa hengähtää niistä omista töistä ja heittäytyä sillä asiantuntemuksella, joka teillä on, koska meillä on tosi kattava tämä osallistujien taustayhteisö, kattavuus tänä iltapäivänä, niin tulkaa rohkeasti mukaan näihin keskusteluihin ja meidän kirjurit ja fasilitaattorit tekevät parhaansa, että saadaan meidän kultahippuset ja tärkeimmät ajatukset sitten kirjattua ylös. Eli neuvottelukunnan, DigiArkeen neuvottelukunnan puolesta toivotan vielä kerran meidät kaikki tervetulleeksi ja odotamme innolla näitä tulevia keskusteluja. Nyt luovutan puheenvuoron meidän varapuheenjohtajalle Sari Vapaavuorelle DigiArkeen neuvottelukunnasta. Ole hyvä, Sari. Kiitos, Marianne. Ja lämpimästi tervetuloa myös munkin puolestani. Ihanaa, että olette mukana kaikki tänään täällä. Tänään meillä on aiheena tiedolla johtaminen ja me pohdimme sitä, että mitä tieto on ja mitä se tiedolla johtaminen on ja miten muutamme asiakasdatan johtamisen ja päätöksenteon polttoaineeksi. Pohdimme myös sitä, että miten ja millaisen tiedon perusteella johdetaan muun muassa julkisten digipalveluiden kehittämistä ja tuottamista. Ja ihan varmasti keskustelemme myös siitä, että miten me teemme näkyväksi ja tarpeelliseksi ja mahdolliseksi myös asiakasymmärryksen käyttämisen johtamisessa. Alustuspuheenvuorot, ne voi toimia meille niitä seuraavien pienryhmäkeskustelujen ajatusten herättelijänä ja
ihan varmasti inspiraationa. Me tullaan kuulemaan nyt tässä iltapäivän aikana heti mun puheenvuoroni perään tiiviit alustukset asiakasymmärryksen hyödyntämisestä digipalveluiden johtamisessa yritys- ja julkisen hallinnon näkökulmista. Yhteistä ja kestävää arvoa asiakasdatasta aiheesta meille puhuu data scientist Ossi Lehtinen SOK:lta. Kiva, että olet mukana. Niina Nissilä, johtaja Kelasta, kertoo meille luottamuksen rakentamisesta osana asiakasymmärrystä. Ja Juhani Anttonen Turun kaupungista, hän on palveluiden hallinnan johtaja. Hänen aiheenaan on tietojohtamiseen perustuvan asukas- ja asiakaslähtöisen toimintakulttuurin luominen palveluiden ja palveluverkon hallintaan. Eli kolme erittäin kiinnostavaa aihetta. Ja pitemmittä puheitta kääritään hihat ja mä annankin nyt puheenvuoron ensimmäiselle alustajalle, että ole hyvä Ossi. Yes, kiitos. Kiitos ja oikein hieno päästä tällaiseen tilaisuuteen kertoa vähän siitä, mitä me SOK:lla tehdään datan kanssa. Olen tosiaan Ossi Lehtinen ja työskentelen SOK:lla market-kaupan ketjuohjauksessa tusinan analytiikka ja dataan keskittyen kollegan kanssa. Ja siellä meillä on tämmöinen moni poikkitieteellinen tiimi, on taloustieteilijä ja elintarviketieteilijä, ja itse olen materiaalifysiikasta väitellyt aikanaan. Nykyään vähän eri teemat. Ja jos siitä niin kuin työskentelymuodosta ensimmäisenä mainitsen, niin työskentelemme hyvin läheisessä yhteistyössä liiketoiminnan johdon kanssa, missä koitetaan parhaamme mukaan löytää uusia sovelluskohteita ja use caseja sen datan hyödyntämisellä ja toisaalta sitten osallistutaan niiden tapausten kehittämiseen ja toimeenpanemiseen. Jos vähän taustasta sitä toimintaympäristöstä, niin meillähän on tosiaan noin 1000 myymälää Suomessa joka puolella maata. Jos nyt market-kauppaa mietitään, meillä on Prismoja ja S-Marketteja, Saleja, Alepoja, Kodinterroja ja niin edelleen. Ja mitä me siellä SOK:lla tehdään, me luodaan niin sanottuja ketjuvalikoimia ja konsepteja toteutettavaksi myymälöissä. Tehdään hankintaa keskitetysti, logistiikkaa ja kaikkea, missä voidaan saada tällaisia suuruuden etuja aikaiseksi ja kilpailukykyä sitten, että pärjätään markkinoilla. Ja sitten tietenkin osuuskaupoissa tehdään paljon sitten paikallista työtä ja hienosäätöä siihen kokonaisuuteen. No, tämmöistä tietenkin dataa syntyy merkittävä määrä tällaisessa toiminnassa, siitä miten tavara liikkuu paikasta toiseen, miten sitä hankitaan ja miten sitä ostetaan, ja tietenkin hyvin keskeinen datasetti, mitä meille syntyy, on tämä niin sanottu vihreän kortin data, eli jos asiakasomistaja näyttää sitä bonuskorttia ostoksia tehdessään, niin silloin siinä muodostuu sellainen kokonaisvaltaisempi kuva siitä asiakkuudesta, joka tietenkin mahdollistaa monenlaisia sovelluksia. Jos asiakkaan näkökulmasta mietitään sovelluksia, niin on esimerkiksi tällainen älykäs ostoskori luotu, missä ruoan verkkokaupassa voidaan ikään kuin suositella asiakkaalle hänen aiempien ostosten perusteella, että mitä sinne kannattaisi ainakin heittää sinne koriin. Toisaalta meillä on tämä omat ostot-palvelu, missä asiakas voi vaikkapa katsoa, että minkä kokonaan se hiilijalanjälki on ollut ostoksilla tai paljonko mihinkin kategorioihin rahaa kuluu. Toisaalta sitten taas liiketoiminnan johdon puolella on hyvin tärkeää koittaa huomioida eri asiakasryhmien painotuksia, kun me luodaan niitä valikoimia sinne myymälöihin, jotta kaikki asiakkaat tulisi palvelluiksi. Tästä ehkä vähän tarkempana esimerkkinä tällainen sovellus, mitä ollaan nimitetty valikoimarobotiksi, jossa on kyse siitä, että kun meillä on tosiaan ne ketjuvalikoimat, jotka kattaa läpi valtakunnan sellaisen runkovalikoiman, mitä tuotteita nytten ruokakaupasta oletetaan löytyvän, mutta toisaalta on alati kasvava kysyntä tällaiselle hyperlokaalille räätälöinnille valikoimissa, eli käytännössä mietitään myymälätasolla, että mitä juuri sen myymälän asiakkaat voisivat sieltä haluta ostaa. Ja tätä tietenkin toteutetaan
kuuntelemalla asiakasta, he voivat esittää toiveita, mutta sitten tältä datapohjaisesti voidaan myös tähän pureutua. Eli nyt kun meillä on sitä vihreän kortin dataa, voidaan katsoa asiakkaiden sitä koko asiakkuutta ja nähdään, että jos asiakas vaikkapa käy isoilla ostoksilla Prismassa tai S-Marketissa, mutta toisaalta säännöllisesti käy myös pienessä myymälässä. Voidaan tarkastella kokonaisuutta, että onko siellä jotain tuotteita, mitä juuri tämän myymälän asiakkaat ostavat, jota ei sieltä vielä löydy. Ja sitten voidaan tuoda sinne asiakkaan lähelle ja saada ikään kuin tämmöinen suora vastaus suoraan kysymykseen, että mitä juuri tässä myymälässä pitäisi olla hyllyssä. No, se kuulostaa yksinkertaiselta tietenkin, mutta jos sitä halutaan sellainen jatkuva ja jatkuvaa arvoa tuottava rakennelma, niin sitä ei tietenkään voida tehdä niin, että tällainen analyytikko tekee läppärillään analyysin ja jatkaa sitten matkaa, vaan meidän pitää saada sellainen jatkuva koneisto pyöriin sen ympärillä. Eli siinä on aivan avainasemassa se, että meillä on data kunnossa, ja toisaalta sitten kun se ei ole kunnossa, niin on selvät sävelet siihen, että mitä sillä tehdään ja kuka tekee, ja ikään kuin sellaiset roolitukset, että me saadaan se kokemus pysyy samana sitten siellä loppukäyttäjällä. Ja toki sitten sen koko alustan on oltava kunnossa, että sen ikään kuin laskentakoneen pitää olla pystyssä tai muuten ei saada niitä uusia suosituksia aikaiseksi. Toki on paljon tehtävissä tällaisen ylläpitotarpeen vähentämiseksi, mutta sitä ei voi välttää ja se on ihan avainasemassa, jos me halutaan sellainen kestävä ratkaisu aikaiseksi. Maailma muuttuu, data muuttuu ja koneet hajoaa silloin tällöin ja sitten pitää nopeata korjata. Jos näin ei toimita, asiakas menettää luottamuksen tähän ratkaisuun, sisäiset sidosryhmät menettää luottamuksensa ja silloin tätä ei enää hyödynnetä ja silloin koko arvo menetetään. Eli tämä on ihan kriittisen tärkeää. No, mitä luottamukseen tulee, niin sehän on myöskin yleisemminkin avainasemassa, että me saadaan tällainen prosessimme toimimaan. Eli nythän se on täysin asiakkaan kädessä, että näyttääkö hän sitä korttia ja lähteekö hän mukaan tähän datan hyödyntämiseen. Ja silloin meidän täytyy olla äärimmäisen avoimia ja läpinäkyviä sen suhteen, että mitä me sillä datalla tehdään ja osoittaa asiakkaalle, että siitä on hänelle todellista hyötyä, että hän tähän kauppaan ryhtyy. Parhaimmillaan tietenkin saadaan yhteistä lisäarvoa, eli vaikkapa ne valikoimien räätälöinnin kohdalla me saadaan asiakas saa parempaa palvelua ja toisaalta me saadaan uskollisempi asiakas. Jos osuuskauppaa ajattelee, niin meillä on vielä erityinen ikään kuin tehtävä huolehtia siitä, että se asiakkaan lisäarvo toteutuu tällaisessa datan hyödyntämisessä. Toki on eroja tapauskohtaisesti, että mikä sovellus palvelee ulkoista tai kuluttaja-asiakasta ja mikä sovellus on jonkinnäköinen vaikkapa sisäisen prosessin optimointi tai mitä vaan. Mutta kokonaisuuden pitää olla sellainen, että asiakas haluaa olla mukana. No, sisäisesti jos miettii, niin hyvin tärkeää myös koko organisaation sitoutua siihen, että ollaan tekemässä muutoksia, että ei ajatella niin, että ripotellaan jotain analytiikan taikapölyä olemassa olevien prosessien päälle, vaan ollaan oikeasti valmiita muuttamaan sitä toimintatapaa. Vaikkapa nyt tässä yksittäisten tuotteiden lisäämisessä hyllyyn esimerkkinä, niin meillähän on rajattu määrä hyllytilaa siellä, niin silloin jos me halutaan niitä oikeasti lisätä, niin meidän täytyy hyväksyä se, että me otetaan sitä tilaa pois joltain vanhalta tekemiseltä, ja ikään kuin koko ketjun täytyy sitoutua siihen muutokseen, että me saadaan tämä homma toimia. Ja jälleen kerran se luottamus on kaiken A ja O, että uskotaan, että sieltä tulee hyviä lisäyksiä sinne hyllyyn, jotta niille halutaan tehdä tilaa, jotta ne sinne hyllyyn oikeasti päätyvät. Eli jos nyt tiivistää vielä 3 pointtiin, on oltava avoin, hyödytön tehtävä hyvin kirkkaiksi jokaiselle osapuolelle. Toisaalta sitten on oltava huolellinen, eli on pidettävä huolta, että se kone toimii jatkuvasti. Tietenkin tässä on riski eräänlaiseen halvaantumiseen, eli sitä voi tietenkin varmistella määrättömän paljon, mutta
pitää löytää sellainen riittävän hyvä taso siihen. Ja sitten toki oltava avoin ja luova mieli, koska mahdollisuuksia on paljon ja niin sanotusti hedelmiä roikkuu paljon matalalla. Ja sitten kun se koneisto ja asenne on kunnossa, niin niitä voi käydä poimimaan. Näin. Hyvä, kiitoksia Ossi. Ja tässä ehkä heitän sulle nopean kysymyksen, kun tässä on 2 minuuttia aikaa. Tuolla tämmöinen tuli, mainitsit tuon hiilijalanjäljen, niin onko teille jotain näyttöä ehkä myös siitä, että se vaikuttaa ihmisten ostoksiin, se, että heillä on mahdollisuus nähdä se hiilijalanjälki? No, hyvä kysymys. Täytyy sanoa, että en ole itse siihen analyysiin päässyt käsiksi, että en osaa nyt vastata, mutta totta kai se on kyllä ehdottomasti semmoinen erinomainen ikään kuin jatkoanalyysin paikka, että miten se vaikuttaa ja sitten myös sitä voidaan huomioida siinä kokonaisuudessa, että minkälaisia tuotteita ihmiset haluaa sinne yllyyn ja voitaisiinko me löytää. Hyvä juttu. Hyvä. Hei, kiitoksia Ossi mielenkiintoisesta alustuksesta ja katsotaan, jos meillä on tuossa loppupäässä sitten vielä aikaa ehkä kysymyksille, mutta otetaan seuraava alustus heti tähän perään. Niina Nissilä, johtaja Kelasta, otsikolla luottamuksen rakentaminen on osa asiakasymmärrystä. Ole hyvä, Niina. Kiitoksia. Ihan mahtavaa päästä puhumaan teille aiheesta, joka on itselleni hyvin rakas. Ja tarjoan teille nyt tässä omassa puheenvuorossani yhden näkökulman siihen, että millaisen tiedon perusteella palvelujen kehittämistä ja tuottamista pitäisi johtaa. Ja ilokseni huomaan, että minulla on hieman samoja teemoja sivuttuna omassa puheenvuorossani kuin Osillakin oli, että nämä eivät ole edes ihan niin kauhean kaukana toisistaan. Mutta ajattelin, että ihan muutaman sanan Kelas näin aluksi kertoo, vaikka oletan, että Kela on sinänsä teille kaikille tuttu, mutta se auttaa ehkä myöskin osaltaan selittämään sitä, että miksi nostan nämä tietyt teemat esille. Kelallahan on 2 isoa palvelukokonaisuutta. Meillä on meidän etuuspalvelut ja sitten kantapalvelut. Molemmissa näissä palveluissa on tietoa noin 6 miljoonasta asiakkaasta, ultrasta uurnaan. Siellä on kaikki elossa olevat Suomen kansalaiset, koko joukko kuolleitakin, ja sitten lisäksi on ihmisiä, jotka on oikeutettu meidän sosiaalietuuksiin tai terveyspalveluihin, mutta eivät välttämättä ole Suomen kansalaisia. Ja tästä seuraa, että kaikille erilaisille käyttäjille sopivien palvelujen rakentaminen ja tarjoaminen on erinomaisen haastavaa, mutta että sitä haastetta me emme pelkää. Ja sitten jos yhden vielä tällaisen numeraalisen asian ottaa tässä esille, niin kaikesta julkisen sektorin tunnistettujen asiakkaiden digitaalisesta asioinnista Kelan palvelut kattaa noin 1/2. Ja muut Suomi.fin asiakkaat, kuten vaikkapa vero, työvoimahallinto tai poliisi, on se 2. puolisko. Tästä seuraa, että Kelan palveluilla on iso vaikutus kansalaisten mielikuviin julkisen sektorin asioinnin sujuvuudesta tai sujumattomuudesta. Etuuksia meillä on laskentatavasta riippuen noin reilut 100 erilaista, kaikenlaisia eri elämäntilanteisiin. Ja useimmiten asiakas on kohdannut joku ei niin mukava asia, kun hän joutuu turvautumaan Kelan etuuksiin. Poikkeuksiakin toki on, kuten vaikkapa lapsen saaminen tai opiskelujen aloittaminen. Kevennyksenä kerron, että toisin kuin aikoinaan erään vakuutusyhtiön chattibotti, niin meidän Kela Kelpo ei sentään pahoittele tapahtunutta onnettomuutta, jos asiakas ottaa meihin yhteyttä raskauden johdosta. Et tässä kohtaa ollaan ymmärretty, että se ei ole onnettomuus. Mutta tästä kaikesta seuraa, että asiointitilanne on useimmiten jo lähtökohtaisesti aika vaativa, ihan kanavasta riippumatta. Asiakkaalla voi olla mielen päällä kaiken näköistä, mikä voi vaikuttaa kykyyn keskittyä näihin hallintobyrokratian edellyttämiin yksityiskohtiin. Ja minä en ole täällä nyt tänään puhumassa sillä ajatuksella, että me oltaisiin ratkaistu tämä asiakasymmärryksen haaste jo täydellisesti. Me ollaan matkalla
ja me suhtaudutaan asiaan vakavasti. Me opitaan koko ajan lisää ja sanon ihan täydestä sydämestäni, että me halutaan aidosti ja suurella sydämellä tehdä sellaista parempaa digitaalista tulevaisuutta, joka palvelee kaikkia. Mut miksi otin sitten esille luottamuksen? No ensinnäkin olisin tietysti huono johtaja, jos en puhuisi asiasta, joka on meidän strategiassa. Luottamus ja asiakaslähtöisyys kummatkin on meidän keskeisiä strategisia teemoja. Sujuvan asioinnin edellytys on, että asiakas voi luottaa sekä itse palvelun tarjoajaan että sen palvelun tarjoajan tarjoamaan dataan. Ja itse väitän, että luottamuksen voi saavuttaa vain ymmärtämällä asiakasta. Ja sitten se toinen puoli asiassa on, että jos luottamuksen menettää, niin sitä on kyllä vaikea saavuttaa takaisin. Se ei ole mahdotonta, mutta se on hyvin vaikeaa. Muutama ajatus sitten siitä, että miten tätä luottamuksen teemaa voisi asiakasymmärrystä rakennettaessa sitten lähestyä. No ensinnäkin niin asiakkaan ymmärtämisen lisäksi pitää luoda ymmärrys siitä asiointitilanteesta. Jos asiakkaalla on vaikkapa justiinsa kuollut joku läheinen ihminen, niin asiointitilanteessa voi olla taustalla unettomia öitä ja itkettyjä öitä. Tällaisessa tilanteessa voi sinällään ihan looginen ja järkevä ihminen olla aika sumus omien ajatustensa kanssa. Kun asiakkaan palvelupolkuu miettii sitten hyvin levänneet hallintojargonin, hyvin tuntevat kehittäjät, niin on ihan mahdollista, ettei kaikkea osata ajatella, että mitä siinä tilanteessa olisi ehkä hyvä ottaa huomioon. No sitten Yuval Noel Harari on sanonut, että kaikkien ihmisten kaikista päätöksistä noin 99% perustuu tunteisiin. Myös siis niiden, joita joskus haukutaan aika tunteettomiksi, eli insinööreille ja lakimiehille. Se, että luottaa tai ei luota johonkin, on itse asiassa tunne. Tunteisiin vaikuttaa monet asiat, kuten aiemmat kokemukset. Vaikka se juurikin äsken kerrottu hyvin tai huonosti nukuttu yö, mahdolliset hankalat ihmissuhdetilanteet ja niin edelleen. Asiat, joille ei ole itse asiassa yhtään mitään tekemistä sen itse käsillä olevan palvelun kanssa. Pelkästään luottamalla siihen, että meillä on hyvä brändi ja laki turvana, ei tänä päivänä enää takaa, että asiakkaat luottaa sen palvelun tarjoajaan. Jollekin voi luottamusta lisätä vaikka se, että jossain somekanavassa kerrotaan asiasta. Te tiedätte ehkä omasta elämästäkin, että olette vaikkapa valinnut matkakohteen, ravintolan, jonkun tuotteen sen takia, että sitä on tuiki tuntemattomat ihmiset peukuttanut ja pisteyttänyt jossain netin arviointipalvelussa. Voisi sanoa, että hankintaa johtanut luottamus on syntynyt täysin tuntemattomien ihmisten arvioinnin perusteella. Ja samalla mekanismilla tietysti sen luottamuksen voisit myös menettää. Eikä se menetys välttämättä perustu yhtään sen enempää tosiasioihin. Lisäksi vielä erilaiset tällaiset pikaviestipalvelut ruokkii nopean reagoimisen kulttuuriin, eikä faktoista välttämättä vaivauduta ottamaan edes selvää. Tämä on meille julkisen sektorin edustajille erityisesti haaste. Me kun ollaan totuttu turvautumaan tämmöisiin institutionaalisen luottamuksen symboleihin, kuten laki, me ollaan Kelassa tässä erityisen hyvin, asemaa julkishallinnossa tai vaikkapa uniformuihin. Mä annan teille yhden esimerkin, mitä täällä tarkoitan. Muutama vuosi sitten Hernesaaressa kävi semmoinen todella ikävä tapaus, jossa suljettuna olleen ravintolan alueella oli jostain syystä tullut henkilö ulkoiluttamaan pientä koiraansa. Täällä suljetussa ravintolassa oli ollut töissä samaan aikaan toinen henkilö, ja hänellä oli ollut mukana semmoinen iso koira, joka oli sitten pahaksi onneksi jostakin syystä hyökännyt tämän pikkukoiran kimppuun ja raadellut sen kuoliaaksi. Aivan järkyttävä tilanne siis kerta kaikkiaan.
tämä asia nousi sitten julkisuuteen ja herätti luonnollisestikin aika voimakkaita tunteita. Ja ihmiset lähti sitten jossain netin tällaisessa arviointipalvelussa, jossa arvosteltiin ravintoloita, niin ikään kuin kostoksi reittaamaan tätä ravintolan saamaa arvostelua huonoksi. Vaikka varsinkaan sillä ravintolalla ja varsinkaan sen palvelulla tai ruualla ei ollut itse asiassa mitään tekemistä surullisen tapauksen kanssa. Sitten voi olla, että kun selaillaan tällaista arviointipalvelua ja mietitään, että mihinkä ravintolaan sitä nyt menisi ja minkä valitsisi, niin ehkä ei tule menneeksi tämmöiseen ravintolaa, koska se on saanut huonot arvostelut. Ja jos itteeni mietin, niin mulhan ei ole välttämättä mitään tietoa siitä, että miksi se arvostelu on se, mikä se on. Ja tämä sama ilmiö näkyy meidän kaikkien palveluntuottajien arjessa tänä päivänä. Nämä tämmöiset, voisi sanoa tämän ajan asiakkaiden luottamukseen vaikuttavat ilmiöt, niin nämä ei ole meidän palveluntuottajien tai edes lainsäätäjien keinoinkaan poistettavissa. Ja kun me halutaan ymmärtää asiakkaita, niin se ei enää riitä, että tunnistetaan asiakkaan elämäntilanne ja ymmärretään kenties, että kaikki toimijoita siinä asiakkaan polulla on matkassa mukana. Meidän tehtävä on tunnistaa myös käyttäytymisen taustalla olevat vaikutusmekanismit, ymmärtää tunteiden merkitys päätöksenteossa ja myös se, miten teknologia ohjaa meidän toimintaa ja jopa tunteitamme. Tekoälyn algoritmeista voisi tässä yhteydessä puhua pitkääkin, mutta ehkä minä säästän sen toiseen kertaan. Muuten minä en pysy näissä aikaraameissa, jotka minulle on annettu. Hyvä asia mun mielestä on se, että me voidaan itse asiassa kyllä parhaimmillaan käyttää näitä ehkä ensi hätään jopa negatiivisiltakin vaikuttavia ominaisuuksia myös meidän eduksi, kun me luodaan parempaa asiakasymmärrystä. Mun kysymys teille onkin, että minkä kaikkien tietojen pohjalta meidän pitäisi tehdä päätöksiä palvelujen kehittämisestä ja tuottamisessa? Miten tunteisiin liittyvä data tulisi ottaa huomioon? Tämä on hiukan villi kysymys tällaiselle jäyhemmälle virkamiehelle, mutta ajattelin nyt olla rohkea tänään. Ja näillä sanoilla mennään kohti parempaa digitaalista tulevaisuutta. Kiitoksia. Joo, kiitos Niina. Kiitos hyvästä inspiroivasta esityksestä. Ja mennään tässä taas ohjelmassa eteenpäin. Ja kolmas alustus tässä Juhani Anttonen Turun kaupungilta palveluidenhallinnan johtaja ja otsikolla tietojohtamiseen perustuvan asukas- ja asiakaslähtöisen toimintakulttuurin luominen palveluiden ja palveluverkon hallintaan. Ole hyvä, Juhani. Joo, hyvää päivää. Täällä on Juhani Anttonen tosiaan Turun kaupungilta konsernin hallinnosta ja mä kerron vähän, että mitä me olemme tekemässä Turun kaupungilla liittyen asukas- ja asiakaslähtöisen toimintakulttuurin luomiseen ja ei pelkästään palveluverkon hallintaan, koska meillä on kasvanut ymmärrys tässä työssä että tämä kattaa hyvinkin myöskin nämä asiakaselementin, että myöskin palvelutuotannon elementin. Ihan lähtötilanteesta voin kertoa, että kaupungin vanha ohjausmalli, niin se on perustunut hyvinkin sopimusohjaukseen, ja silloin perusongelmana on ollut talouden ja toiminnan ohjausprosessiin erilaiset tavoitteet ja irrallisuus toisistaan. Toiminta on pääosin ohjattu vaikuttavuuden saavuttamisen näkökulmasta, ja taloutta tehokkuuden edistämisen näkökulmasta. Sitä on seurauksena ollut se, että asukkaiden ja yritysten näkökulmasta niin palvelujärjestelmä näyttäytyy pirstaleisena ja vaikeasti hahmoteltavana. Vanhassa toimintamallissa yhteiset palvelut ja ydintoiminnot eivät muodostaneet eheää kokonaisuutta, jossa vastuut ja roolit ja prosessit olisivat selkeästi tunnistettuja ja jaettuja. Tämä tarkoitti käytännössä sitä, että kun meillä oli neljä toimialaa, hyvinvointitoimiala, sivistystoimiala, vapaa-ajan toimiala ja kaupunkiympäristön toimiala,
näissä kaikissa tota noin, alueilla oli palveluiden ja palveluverkon johtaminen niin keskitetty ihan siihen omaan toimintaan. Sama oli asiakkuuksien johtaminen ja palvelutuotannon hallinnan osalta. Asiakas ja asiakastarpeet tulivat useita reittejä näihin sisään ja hyvinkin nopeastikin siiloutuvat ja sen seurauksena niin voin kertoa aika karmivankin esimerkin, että eräs nuori tyttö joutui etsimään itselleen sopivaa palvelua ja kaiken kaikkiaan niin kävi läpi 30 palvelua ja kaikkien palveluiden osalta niin tilanne oli se, että kun kyseinen palvelu totesi, että ei voida auttaa tyttöä, niin hän joutui itse sitten etsimään sen palvelun, seuraavan palvelun, joka pystyi siihen häntä auttamaan ongelmissaan. Onneksi loppujen lopuksi päädyttiin hyvään ratkaisuun, mutta kaiken kaikkiaan ei kovinkaan hyvä suoritus kaupungilta. Se, mikä meillä on tulevaisuuden visiona, on, että Turku olisi vuonna 2029 maailman moderneimmin johdettu kunta, ja meidän toiminta perustuisi asukas- ja asiakaslähtöiseen toimintamalliin. Sen ytimessä on uusi johtamisen paradigma ja nykyistä huomattavasti vahvempi järjestämistoiminto. Käytännössä tämä tarkoittaa, että kaiken kehittämisen ytimessä ovat tuotantorakenteiden sijasta asiakasryhmät ja ilmiöperusteiset tarpeet. Ja sen seurauksena niin tavoitteena on nykyistä matalampi organisaatio sekä kyky vastata kaupungin asukkaiden ja alueen yritysten tarpeisiin aiempaa paremmin ja mahdollista palvelun johtaminen tuotantotavasta ja tuotteesta riippumatta. Ja miten niin tästä nykytilasta sitten päästäisiin tulevaisuuden visioon, niin tämä vuoden 2020 tilan ja tavoitetilan välinen ero on todella massiivinen. Ja sen seurauksena niin tavoitetilan saavuttamiseksi on tehtävä pitkäkestoisesti työtä seuraavien vuosien kuluessa ja samanaikaisesti jatkuvasti arvioitava ratkaisun toimivuutta. Käytännössä tämä tarkoittaa vaiheittaista luopumista nykyisistä toimintamalleista, käytännöistä, rooleista sekä vastaavasti uusien vaiheittaista kehittämistä ja käyttöönottoa. Keskiössä tässä tilanteessa on tietojohtamisen perustuvan asukas- ja asiakaslähtöisen toimintakulttuurin luominen, jossa kaiken tekemisen ytimenä on kuntalaisia ja yrityslähtöisyys. Sen seurauksena niin viime vuoden ja tämän talven aikana Turun kaupunkiin niin mallinnettu järjestämisen toimintamalli ja se jakautuu sillä tavalla, että sen muodostavat palveluiden ja palveluverkon johtamisen alue, asiakkuuksien johtamisen alue ja palvelutuotannon johtamisen alue. Ja lisäksi meillä on näiden läpimenevät strategiset johdetut painopisteet. Tässä asiakkuuksen hallinnassa niin se vastaa asiakastarpeesta ja kysynnästä, ja asiakkuuksen hallinnan ydinprosessi on tarvelähtöinen tilannekuvaprosessi. Toiminnan ohjaus vastaa tarjonnan sopeuttamisesta kysyntää vasten, ja toiminnan ohjauksen ydinprosessi on resurssisuunnittelu. Palveluiden hallinta mahdollistaa tietointegraation tarve- ja resurssirakenteiden välillä. Palveluiden hallinnan ydinprosessi on systeeminen palveluiden kehittämisprosessi. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että nyt kun puhutaan palveluiden hallinnasta niin tietoa siihen tulee tilannekuvan analysoinnin ja muutosvaihtoehtojen hallinnan kautta. Eli meidän palveluihin kohdistuu muutospyyntöjä palveluiden kehittämiseen. Tässä yhteydessä me joudutaan aikaisessa vaiheessa tekemään systeemisuunnittelun omaiset aktiviteetit, jossa määritellään, että onko tämä muutos toiminnallinen vai teknillinen muutos, onko toteutettavissa digiratkaisulla, tarvitaanko joku uusi palvelu siihen rakentamiseen.
asiakkaan asioinnin, asiointi tyytyväisyyden, laadun ja tilannekuvan seurannan perusteella saamme myöskin sitten palveluiden hallintaan tiettyä tietoa tarpeista, tyytyväisyydestä, toteumista, jonka perusteella pyrimme rakentamaan ennakoidun kuvan ja kehitysmahdollisuuksien tunnistamisen. Tämän jälkeen niin pyritään myöskin niin kuin saamaan asiakkaat osallistumaan tämän kyseisen muutoksen läpivientiin. Saadaan sitä kautta niin kuin todellakin asiakasarvo optimoitua tarvetta varten. Palvelun kehittäminen jatkuu sen jälkeen meidän kaupungin kehittämismallin mukaisesti sisältää myöskin mahdollisia pilotointeja ja sen jälkeen niin kuin siirtymistä palveluiden hallintaan. Meidän kehitysputkia myöskin ohjaa tämä palvelutarjonnan resurssisuunnittelu, eli tällöin toiminnan optimointitieto niin liittyy tähän systeemisuunnitteluun, jonka perusteella tätä kehitystarvetta pyritään ohjaamaan eteenpäin. Tämän mahdollistamiseksi niin tietenkin tarvitaan aika iso määrä dataa, ja data on se perusta, jonka varaan digitalisaatio rakentuu. Data syntyy jatkuvasti kiihtyvällä vauhdilla erilaisissa tietojärjestelmissä, sensoreissa ja laitteissa. Jotta data olisi mahdollisimman hyvin hyödynnettävistä, sen on oltava laadukasta, helposti saatavilla ja käytettävissä silloin, kun sitä tarvitaan. Erityisesti tuon laadukkuuden osalta niin sen arvoa en voi riittävästi korostaa. Me ollaan havaittu aika useissa yhteyksissä, että tuo palvelusta saatavan laadun taso on aika heikkoa, ja siihen tullaan kiinnittämään huomiota lähivuosina sen palvelutiedon laadun kasvattamiseksi ihan jokaisella alueella meillä. Ja tässä yhteydessä niin myöskin niin kuin tästä syystä niin systemaattinen kaupungin tiedonhallinnan kehittäminen on välttämätöntä. Tiedonhallintaa ei kuitenkaan kannata kehittää irrallaan toiminnan kehittämisestä, vaan toiminnan tarpeet määrittävät, mitä tietoa tarvitaan ja mihin tietoa käytetään. Sama pätee myös tiedonhallinnan organisointiin ja toimintatapoihin. Ne on suunniteltava ja toteutettava niin, että ne tukevat parhaalla tavalla kaupungin toiminnalle asetettujen tavoitteiden saavuttamista. Tätä varten Turun kaupungilla ollaan laadittu data- ja digistrategia, joka tukee sinällään pormestarin ohjelman toteuttamista, kaupungin järjestämistoiminnon perustamista ja tiedolla johtamista. Ja sitä kautta myöskin ohjaa kaupungin tieto-omaisuuden arvon kasvattamista, tiedonhallinnan kehittämistä sekä tiedonhallinnan teknologiaperustan kehittämistä. Sitten kun me katsotaan palvelutietoa sinällänsä niin yleensä niin kuin asiakkaan tietotarpeita liittyen palveluun on, mitä palvelua asiakkaalle ja hänen läheiselleen on tarjolla, mikä on tarpeeseen sopiva palvelu, A, B tai C, kuka voi neuvoa ja kertoa minulle lisää siitä palvelusta, mitä minun pitää tehdä saadakseni haluamani palvelua, koska palvelu on saatavilla ja niin edespäin. Eli aika lukematon määrä eri tasoisia kysymyksiä, mitä tälle asiakkaalle tulee mieleen palvelutietoa tarvitessaan. Nyt tällä hetkellä Turun kaupungissa tätä tietoa palveluista niin ylläpidetään monessa paikassa monella eri tavalla. Meillä on toiminnan operatiivisia järjestelmiä, suunnittelu- ja resurssointijärjestelmiä, verkkopalveluita, asiakaspalvelu- ja myyntijärjestelmiä, verkkokauppoja, kassajärjestelmiä, todella monia erilaisia järjestelmiä ja osa järjestelmistä on jopa manuaalisia. Ja yhtenäinen toiminta nyt tarvitsee sitten niin yhtenäistä tietoa ja yhteistä tietoa.
Eli tämä asettaa sitten meidän palvelutietoihin sen tarpeen, että tämä tieto syötetään tai, ja muokataan vain kerran, ja sitä kautta on myöskin kaikkien käytössä. Tietoa ei siirretä tai kopioida paikasta toiseen, vaan hyödynnetään yhteisistä tietolähteistä tai järjestelmistä. Automaatio ja integraatio huolehtivat siitä, että tieto on käytössä kaikissa tilanteissa silloin, kun sitä tarvitaan. Nyt kun olemme rakentaneet keskitettyä järjestelmää palvelutiedon hallintaan, niin jo ensimmäisessä vaiheessa niin pystyttiin poistamaan yli 150 Excel-tiedostoa, jotka liikkuvat ihmisten sähköpostien välityksellä paikasta toiseen ja ladattiin sitten manuaalisesti toiseen järjestelmään. Keskitetty tiedon ylläpito, hallintamalli ja työkalut varmistavat myöskin tiedon laadun ja tiedon merkityksen ymmärtävä toimintakulttuuri ja osaaminen on tällöin avainasemassa. Tiedon hallinnan käytännöt on yhtenäisiä. Tiedon luonti, muokkaus ja poistaminen, pääsytietoon, tietoturva. Tähän on pyrittävä. Laadun osatekijöinä on myöskin tiedon rakenne, sisältö, voimassaolo, vanheneminen, metatieto, väliaikaisuus, pysyvyys, versiot, kattavuus versus tarpeet ja niin edelleen. Nyt oikeastaan niin kuin isoin työrupeama meillä on tässä, että me saavutetaan yhteinen ymmärrys yhteisestä asiasta. Termit ja käsitteet on havaittu jo nyt tässä alkuvaiheessa, että ne vaihtelevat eri tilanteissa. Eli päivittäisessä jatkuvassa työssä käytetyt termit ja käsitteet eivät vastaa, mitä tilastoinnissa ja raportoinnissa käytetyt termit ja käsitteet ovat. Myöskin suunnittelussa, johtamisessa ja ohjauksessa käytetyt termit ja käsitteet eroavat näistä kahdesta edellisistä. Ja jokaisessa eri tietojärjestelmässä on käytetty samoista asioista erilaisia termejä ja käsitteitä. Ja loppujen lopuksi vielä, niin todellakaan niin kuin asiakkaat ja toimittajat, kumppanit eivät ymmärrä niitä termejä ja käsitteitä, jotka on laadittu lähinnä organisaatiolähtöisesti ja siilolähtöisesti, joten sillä on paljon tehtävää työtä, että me saadaan muodostettu nämä termit ja käsitteet sellaisiksi, että meidän asiakkaat ymmärtää niitä ja silloin on palvelut helppo löytää. Hyvä. Kiitoksia, Johanni. Kiitos oikein mielenkiintoista innostavasta alustuksesta. Ja nyt on kello sen verran, meillä on muutama minuutti tässä aikaa ehkä nostaa joku keskustelu. Pirre, olet seurannut sitä chattia, niin haluatko sieltä jonkun kysymyksen ehkä nostaa puhujille esille? Joo, kuuluuko? Toivottavasti kuuluu. Kuuluu. Täällä on chattikentässä kyllä paljon kommentteja, kiitos niistä, sieltä voitte niitä lukea, mutta ehkä yksi kysymys oli kaikille, miten vältetään äänekkäiden, vaativien ja nopeasti nettiä käyttävien ylivalta? Jäävätkö netittömät eli internettiä ilman toimivat ilman huomiota? Haluaisiko joku alustajista tähän vastata? Tai ottaa kantaa. Niina, ole hyvä. Avaa vaan mikki. Joo, kiitos. Erinomainen kysymys. Ja ihan täydellisesti sitä ei varmaan pystykään välttämään. Että jos miettii vaikkapa näitä, itsekin on osallistunut johonkin tällaiseen tilanteeseen, että on pitänyt saada vaikka konserttiliput johonkin erittäin suosittuun konserttiin, niin kyllähän siinä on niin kuin koko suku valjastettu jonottamaan niitä lippuja netissä nimenomaan. Ja sitten sitä nakutetaan niin kuin ihan hulluna sitä palvelua, että päästäisiin sinne sisään, niin kyllä siinä niin kuin netittömät valitettavasti tuollaisessa tilanteessa varmaan kyllä jää paitsi jo, että sille ei maha yhtään mitään. Mutta että jos sitten ajattelee tätä Kelan palvelukokonaisuutta, niin meillähän on kaikki palvelut edelleen saatavissa myöskin niin sanotusti manuaaliversiona, eli voi tulla toimistoon ja monelle myöskin se monessa asiassa myöskin puhelinsoitolla saa asiansa hoidetuksi, että se voi olla kuitenkin se kenties kätevin tapa sitten sellaiselle, jolla ei nettiä ole.
Ja ihan välittömästi ei ole suunnitelmissa myöskään sitä, että toimistopalvelu loppuisi. Että kyllä se kuuluu niin kuin perusoikeuksiin, että on mahdollisuus silläkin tavalla asioida. Mutta että tämä on tosiaan vaikea kysymys, että meillä nopeus ei anna etua, sellaista erityistä etua, mutta että joissain toisissa palveluissa valitettavasti näin varmastikin kyllä on. Hyvä, kiitos. Oliko Ossi, laitoit kameran päälle, onko sulla ajatus? Joo, meinasin lyhyesti kommentoida vaan, että tietenkin sitten ruokakaupan osalta, niin sehän ei ole välttämättä nettikäyttöliittymällä toimi, vaan siellä käydään siellä kaupassa ja sitä kautta iso osa siitä datasta syntyy, niin siinä ei tällaista nettinatiivi etulyöntiasemaa tuu sinänsä. Ja voi jopa ajatella sitten, että vaikkapa tämmöinen näiden valikoimien rakentaminen sen ostokäyttäytymisen perusteella, niin se jopa sitten ottaa mukaan peliin niitäkin asiakkaita, jotka ei ole niin halukkaita avaan suuntansa erikseen, niin saadaan heidänkin toiveet näkyviksi. Kyllä. Hyvä. Juha, hyvä. Mä voisin sen verran todeta, että meillä kunnallisissa palveluissa niin kyllä pyritään aina monikanavaiseen mahdollisuuteen tässä asiakastapahtumassa. Eli tota no, niin, olkoon vaikka ihminen niin, tota no, niin, on kykeneväinen niin kuin digitaalisiin ratkaisuun, niin me tarjotaan sitten toisille sitten muita mahdollisuuksia, puhelimia, chattia, jopa niin kuin ihan käyntipisteitä. Meillä olen ollut mukana niin, tota, no, niin STM:n kärkkihankkeessa niin rakentamassa ikäihmisten palveluneuvontaratkaisuja, ja siellä yhteydessä todettiin, että jopa tietyssä ikäsegmentissä niin meillä löytyy erilaisia ihmisiä, jolloin täytyy varustautua siihen myöskin, että erilaiset palvelukanavat on oltava niin kuin, mahdollisia. Hyvä. Ja juuri ehditään ottaa vielä yksi kysymys. Pirre, nostatko sieltä? Mikko, otetaan käsi ylhäällä, on ollut puuharaldilla pitkään, niin voitaisiin ottaa sieltä yleisöön. Jes, otetaan puulta. Mä luulen, että Pirre oli sieltä just puun kysymyksenkin nostanut. Ole hyvä. Kiitoksia, Pirre. Mä olen tässä pommittanut chatissa tästä faktalompakosta, ja mehän ollaan sitä 4 vuotta nyt Suomessa testattu yhdessä Veron ja PRH:n, ja Kelahan on ollut siinä kiitettävästi mukana, ja myöskin osuuskunnan jäsen tässä. Ja tämähän on nyt se suuri vallankumous, mikä on tapahtumassa. Se on vähän uusi asia vielä monelle, mutta nyt kun EU tuli vähän niin kuin yllättäen niin nopeasti Suomen linjoille yhdessä ja Saksan kanssa me sitä viedään nyt eteenpäin, niin se on nyt syytä niin kuin noteerata, että se tulee palvelemaan myöskin netittömiä. Tietenkin netillisiä todella hyvin, kun voidaan elämäntilanne lähtöisesti kerätä se data. Menee niin nätisti sen datamoottoritien avulla, että datan omistaja päättää, siis ei Facebook tai Google siitä datasta. Hän voi sitä tilata julkisista ja yksityisistä varastoista lakiin perustuen jo jälkimmäisen kohdalla omaa lompakkoonsa, faktalompakkoonsa, enää nahka, sellainen erilaisia todistuksia ja vahvistettua data. Ja sitten hän itse päättää, että kuka palveluntarjoaja pystyy sitä elämäntilannetta kokonaisvaltaisesti hoitamaan. Ja nämä 3 tahoa, siis datan omistaja ja datan lähteet ja sitten se palvelutarjoaja, niiden ei tarvitse teknisesti integroitua toisiinsa. Ja tämä on niin valtava mullistus, että sitä ei vielä edes meinaa uskoa silmiään, koska tämän alaisuudessa on sitten se ei-voittoa tuottava datan moottoritie yhteinen julkiselle ja yksityiselle sektorille kohta monessakin EU-maassa ja sisämarkkinavälineeksi, koska se toimii myöskin rajojen yli. Kiitos, että sain saarnata tästä asiasta. Kiitos. Haluaako alustajat ehkä kommentoida tai reagoida jotenkin faktalompakkoon? Varmaan kaikki kannattavat. En voi muuta kuvitella kuin VM sitä nyt niin kovasti ajaa myöskin. Kyllä, joo. Todella kovasti. Hyvä.
Kello taitaa olla sen verran, että me siirrytään tästä pikkuhiljaa tauolle ja sitä kautta sitten ryhmäkeskusteluihin, mutta suuri kiitos kaikille alustajille ja kaikille näistä kysymyksistä, keskustelusta ja yleisölle tietenkin, että olette olleet runsaslukuisena mukana ja tulkit on tehnyt tässä kovaa työtä koko ajan viittomakielellä ja kirjoittamalla, kiitos siitä. Mut otetaan seuraavaksi 10 minuutin tauko, mä laitan tuohon ruutuun vielä ajastimen ja me jatketaan sitten 10 minuutin päästä pienryhmäkeskustelulla tässä samassa Zoom-kokouksessa, eli älkää sulkeko yhteyttä, vaan pysykää linjoilla.